Vittu, tää on hieno tää pallo kyllä. Tää on niin suuri laji. Se on kyllä upean näköistä, kun se leijuu tässä. Meillähän on helvetin lentoyhtiö, että me ei saada maksavia helvetin lentää tietyissä sääolosuhteissa, mutta toimittaa, että kun ei maksa ikinä mitään, niin ei ole mitään merkitystä. Siinä on pakko ottaa korkealle, koska tuossa jekku tulee. No, siinä on pari tuollaista korkeampaa puuta jo. Puut ei haittaa, mutta toi haittaa. Ai niin, pari tuommoista vaijeria. On kyllä hyvän näköinen. Ja se on pakko ottaa, koska tässä on mäki, niin se voi tehdä silleen, että se vetää niinku ihan älyttömän jyrkkää. Se on pakko ottaa. Niin jo. Liian nopeasti tullaan alas. Täällä pitää nautiskella. Se on hirveen pimeä kyllä. Tuolla on Valkealan erämaat. Mä en yö siihen halua. Niin sen jälkeen ei ole enää laskeutumispaikkaa. Sit on suolasta hommaa. Mut kyllä tää menee vittumaisesti reunaa pitkin. Siihen itse asiassa olisi mesta. Kato tää kunnas. Tää muuten voi olla, että me laskeudutaan puun latvaan. Koska tähän menee ihan väärään suuntaan. Tuon niemen takana on yksi pläntti. Missä? Se on niemen. Menee enemmän oikein. Mä aion selviytyä tästä. Mä en rupea tässä maalailemaan mitään viestejä. Ja viimeisiä. Voi. Se mennä tähän. Mun peltohan pitää mennä. Et sä tähän voi mennä seuraavaan vasta. Se ei tässä on yläpuolella. Se on liian vähän. Otetaan suora. Hengistä selvitti aina. Aivan loistava. Paskaa ojaa koko jengi. Kantomista. No niin, tää oli ihan tarkka. Sä oot tehty hieno lasku. Tää oli Aivan täydellinen. Nyt venatkaa siellä. Tää voi vielä tehdä tässä 20 minuutin loikka. Nyt kun tulee ralliauto vielä tuolta täysin. Se oli suora kylvetty, huomasin vasta ihan mieleen. Se on hieno. Hyvä, sattuis ketään? Ei. Ei.